Satunnaisella matkailijalla on kyllä tänään ollut aivan käsittämätön tuuri sen suhteen, että täällä pitäisi niin sataa tähän aikaan vuodesta suunnilleen päivittäin. Ja tänään on ollut auringonpaistetta, kirkas taivas ja kattokaa nyt tätä auringonlaskua tänne Tyynien mereen. Vähän tuolla on pilviä horisontissa, että ihan sen mollukan sukellus ei nyt näe, mutta tässä me nyt sitten ajellaan tässä rantsulla. On täällä muitakin, joten ei tänne kai uppoa ehkä. Ei ainakaan vielä uppottu, mutta ei voida uppotakaan. Tapastohan tuo muitakin ajoneuvoja. Niin otkoon pois, jos kovasti keupottaa. Aika kovaa tää hiekka on ja tätä on riittävästi niin kuin näkyy. Tää koko alue tänne tästä merelle saakka, niin onhan tonne matkaa. Kyllä tänne mahtuisi vaikka yksi kaupunki rakentaa pelkästään tähän rantahiekalle, että ei tää nyt hevillä loppu. Näyttää tällä olevan muitakin auringonlaskua kattelemassa, että hotelleita on sitten tuossa heinikon tuolla puolella. Eri kokoisia, eri näköisiä hotelleita, että kyllä tällä näyttää ihan fiestallakin eteenpäin pääsevän, vaikka noilla muilla nyt on tommosia megatassullisia, nelivetoisia härpättimiä, mutta nyt kun tietysti tässä kehuu, niin kohta sitten tulee se sukelluksen paikka tai löytyy se juoksuhiekka. Mä oon tuolla poliisikin paikan päällä, ilmeisesti pitää katsoa, ettei aja jalka suorana, ettei sheriffi sitä hermostu. Mutta on kyllä ollut hienot kelit, ihan siis tuurilla, miten voisi ollakin näin, että näinkin voi käydä. Niin, se pimeä taas tulee, että mut kyllä tänne mahtuu olemaan. Ihan tässä tarvii auta, että pääsee rannalle, jos menee päästä päähän. Tätä taitaa nimittäin riittää ihan jonkun verran, ettei tää nyt tää riemu tähän on loppumassa. Joo. Kyllä se kohta pitää suunnistaa pimeän tullessa sitten kattelemaan, että mitä tuossa kylällä tapahtuu.